Voitko tehdä Latina Girl Makeupin? Totta kai voin. Mä oon tehnyt siitä jo pitkän YouTube-videon. Sä pääset tohon kun klikkaat tän videon otsikkoa. Mutta tehdään nyt se sama pienellä twistillä. Me aloitetaan tärkeimmästä, eli kulmista, koska niiden pitää olla Latina Girl Makeupissa todella hyvät. Sitten mä lisään näihin vielä mustaa luomiväriä, koska musta tuntuu, että mikään kulmakynä ei ikinä ole tarpeeksi tummaa, jotta näistä tulisi oikeasti mustia. Okei, ja nyt se, mikä tekee meidän kulmista extra latina, on se, että me concealataan ne. Mutta mä käytän tähän concealaamiseen nyt meikkivoidetta, koska mä oon vaan todennut, että se on paras tapa, kuinka tehdä tämä. Kulmat täytyy olla todella sharpit, todella siistit. Look at that. Sitten laitetaan meikkivoiteella muu naama peittoon. Tätä tulee aika paljon Latina Girl Makeupissa. Mä en ikinä laita meikkivoidetta silmien alle, vaan mä laitan siihen pelkästään concealeria. Ja tätäkin saa laittaa nyt ihan reilusti. Sitten mä annan concealerin hetken aikaa olla ihan paikallaan ja mä tasoitan meikkivoiteen koko mun naamasta Beauty Blenderillä. Ja sen jälkeen hoidetaan nämä silmän aluset. Sitten kuten huomaatte, mun naama on tällä hetkellä aivan liian kalpea Latina Girl Makeupiin, joten me laitetaan contouria ja bronzeria seuraavaksi todella paljon. Blendataan nämä Beauty Blenderillä. Noin, ja seuraavaksi laitetaan puuteri. Tätä saa laittaa ihan reilusti, silmän alusiin sillä aika kevyesti, ettei ne pakkuunu, mutta muualle naamalle sitten ihan reilusti, koska Latina Makeupissa halutaan, että meidän naama on tosi mattainen. Nyt kun kaikki nestemäiset tuotteet on kiinnitetty puuterilla, mä laitan bronzeria korostaakseni tätä contouria, mikä me laitettiin aikaisemmin. Koska mun iho on tosiaan aika kalpea ja mä käytän siihen sopivaa meikkivoidetta, niin nyt tuodaan sitä väriä kasvoille tällä bronzerilla. Käytetään vaan ruskeata luomiväriä, ei laiteta nyt mitään kimaltavaa tai highlighteria, koska halutaan pysyä tässä mattaisessa teemassa. Seuraavaksi eyeliner. Tämmönen aika classy on aika hyvä. Sitten ripsaria. Sitten laitetaan huulet. Tän sävyinen huulipuna on täydellinen Latina Girl Makeupiin. Laitetaan ihan pikkasen highlighteria tohon nenään. Noin, toi riittää. Tähän huulten yläpuolelle. Tekis mieli laittaa vähän poskipäihin, ei liikaa. Ja sit vikana, tärkein, eli ripset. Ja nyt me ollaan valmiita. Tästä oli mun mielestä niin hyvä. Tää on tosiaan melkein kuin mun arkimeikki. Mä en yleensä laita näin paljon bronzeria, enkä ehkä tee näin tummia huulia, mutta I freaking love this. Mut anyways, kerro mitä tykkäsit, mitä mun pitäisi tehdä ensi kerralla, ja nähdään ensi videon parissa. Moi moi!